bändi jäi telakalle 2016, niin missä vaiheessa ja miten niin tätä uutta Kaikki kaikkia vastaan -levyä alettiin tekemään? Niin bändihän periaatteessa ei jäänyt telakalle, vaan läjä meni möläyttämään, että kyllä se vissiin riittää, mutta ei se oikeastaan riittänytkään. Kun meillähän oli vähän idea, että pitäisi soittaa heavy. Ja Lapin helvetti perustettiin siinä saman tien, kun periaatteessa, no, TKT ei periaatteessa loppunut mihinkään, mutta kunhan nyt sitten vaan läjän kommentti oli, mitä oli, että se mukaan loppuu. Mutta joo, tehtiin siis Lapin helvetti ja sillä heavy levy, ja sitäkin olisi tarkoitus vielä jatkaa, mutta sitten niin yllättäisin taas luiskaita sitten TK-puolelle kuitenkin tämä homma. Ja koska samat tyypit soittaa monissa bändeissä. Niin. Ja se oikeastaan lähti sitä Cavalier Conspiracy -yhteiskeikasta, kun siellä piti soittaa tietenkin TK-biisejä sitten, niin kun kerta paneja ovat. Mutta samahan näytöstä ruveta soittelemaan ja sitten, no samaa soittaa sitten TK-lla, niin miksi päästä Lapinhelvetillä soittaa TK-ta, pidetään ne erillään. Siitä sitten pikkuhiljaa biisejä tekemään. Korona-aikana tietenkin oli vähän hiljaisempaa, kun ei oikein kukka käynyt missään. Eikä juuri reenattukaan. Mitähän tuossa olisi pari vuotta sitten varmaan ruvettiin tosissaan reenaamaan. Sitten kun kaikilla on vähän erilaisia puuhia niin paljon, niin reeniaikoja on yhteensovittaminen pikkusen nihkeämpää. Mutta ihan hyvinhän tuo meni loppujen lopuksi. Muuttiko se sitten mitään, että oli periaatteessa sit niinku kaksi bändiä? Niin... No ei oikeastaan. Siis, no nythän tällä uudella levyllä on varmaankin vähän enemmän taas, no sanotaan nyt heavy, kun se heavy on kuitenkin ihan eri se kuin hardcore. Heavy-vaikutteita, kun kuitenkin heavy-soittajia ja sen tyyppisiä tyyppejä ehkä enemmän on tässä orkesterissa tälläkin hetkellä. Niin. Hardcore, mutta heavy-mausteilla. Ei se niin kuin muuta sinänsä mitään, että se nyt vaan jatkumo on tämmöinen. Sitten jos Lapin helvettiä tässä ruvetaan tekemään, niin se on sitten taas varmaan enemmän heviä, mutta hardcore mausteella, että se on niin kuin toisinpäin. Uudella levyllä on 16 biisiä, niin mitkä sulle on niin kuin tärkeimpiä aiheita siellä? Kyllä se on varmaan koko levy. Itsekin tuli kuunneltua se silloin, kun se karkas nettiin tuossa. Joulun tienoilla, ne ei ollut varmaan 3 kuukauden kuullut koko levyä, sitä kuunneltiin läpi se oikein porukalla. Kylläkään ei TK-porukalla, mutta yhdellä toisella porukalla. Niin sehän oli yllättävän hyvä levy, siis omastakin mielestä, kun harvoin niitä tulee kuunneltua enää sitä, kun on tehty. Sitten kun saa levyn koora, niin tulee kuunneltua läpi kerran tyyliin, mutta sitten tuo sillä oli ns. Tuommoinen, miten pitäisi sanoa, että hupaista tilannetta se karkasi, niin sehän piti kuunnella sitten tietenkin, että tämä on ihan hyvä. Ja kyllä sinne on siis kaikki biisit on mun mielestä hyviä. Haluaisitko nostaa ehkä joku yhden biisin ja kertoa vähän taustatarinaa? Saanko muistelemaan ensin, että minkä nimi sen nyt? Ei enää muista. Mä oikein tiedän. Ehkä aloitusraita on aika, oikeastaan aika hyvä biisi. Se on kuitenkin hidasta D-biittiä ja myöskin sitten raskaampaa, että se on yksi hyvä biisi. No, omista biiseistä voisi sanoa, että kyllä mä en ole kaveri. Omia biisejä ei välttämättä viittisi kehuskella, mutta kyllä se on ihan hyvä biisi. No kyllä mä en ole kaveri. Hän on siis ralli siitä, kun on hetki juuri ennen lähtöä, eli kuolemaa voisi kuvitella, että ei ole enää muita kavereita kuin kylmä ja sekään sitten lopuksi on kaveri, kun sekin lähtee litoamaan. Yksi sitä jää. Ja itse asiassa tämäkin biisi, jos oikein kauas lähdetään hakemaan, niin alun perin taisi olla sotatilalle tehty biisi, kun mä liityin sotatilaan tuossa joku aika sitten. Ja, tai siis on sitä monta vuotta, mutta niin. Ja soitan vissiin edelleenkin, ainakaan kukaan ilmoittanut, että enkä soittaisi. No reenää, kun nekään sitten ei koskaan tullut, koska porukka asuu pitkin Eurooppaan, niin siirsin sen tänne sitten. Itse asiassa kävi välillä Kuroissakin. Settilistassa, mutta ei se sinnekään sitten jäänyt loppuun, kun mä soitin Kuroissa kitaraa vuotta sitten, niin sinnekään se ei jäänyt. Sitä tuli sitten teko. Sanat vaan niin on sitten ihan muualta tempastu, mutta ne ei liittynyt näihin bändeihin, muihin bändeihin millään lailla. Miten sun mielestäni tämä uusi Kaikki kaikkia vastaan -levy, niin miten se vertautuu niin kuin tuohon aikaisempaan tuotantoon? Et onko se just enemmän tätä metallista ilmaisua vai? Joo, kyllä se varmaan näin on. Että siis perus D-biittiä, hardcorea ja sitten metallisempia sävyjä on mukana. Että jos ajattelee kahta edellistä levyä,
missä eri kokoonpano on ollut, niin se on voisi sanoa tulisempaa ja äkäisempää hardcorea, mutta tämä on taas tämmöistä selkeämpää ja metallisempaa sitten. Lapin helvettiä musta, mikä se levy nimi se olikaan, musta hetki, kun mikä se, en ollut itse mukana niissä kummallakaan levyillä, niin ne on tosiaan vähän nopeampaa ja hardcorea, mutta tämä on tämmöistä vähän metallisempaa. Mutta unohtamatta perinteitä, hardcore perinteitä siis. Kesällä tulisi taas festarikeikkaa, niin millaisia live-biisejä nämä uuden levyn biisit on sulle? No ne olisi kaikkein paras soittaa, koska ne on viimeksi opeteltu ja soitettu. Ja sitten kun jokaisella on vähän muitakin puuhia, varsinkin rumpali on erittäin työllistetty tällä hetkellä Samppaan Japanissa oman toisen bändin kanssa. Treenaaminen välttämättä ei niin onnistu. Ja sekin, hänkin muistaa uudet biisit varmaan kaikkein parhaiten, kun se on itse ne soittanutkin. Että toivottavasti niitä sitten ehkä parilla ekakeikalla ei tule niin paljon uusia biisejä, mutta Juha, kunhan tässä päässään reeneihin, niin sitten varmaan tulee enemmän uusia biisejä mukaan settiin. Mielellään mä soittaisin koko levy livenä, koska ei se kestä kuin sen parikymmentä minuuttia. Se voisi soittaa ihan hyvin. Saavat tehdä puudellekkiä sitten, ketkä haluaa. Tuossa mainitsitkin tuon korona-ajan, niin miten, kun olet kuitenkin monissa eri projekteissa mukana, niin miten vaikuttiko Suomessa toi korona-aika? Miten? Eihän silloin ollut mitään toimintaa missään. Ei se, sinänsä mun elämään ei vaikuttanut juuri muuten muuta kuin se, ettei soittokeikkoja ollut. Mutta kotona tuli soiteltua ja videota on varmaan netti täynnä, jos jonkinlaista pätkää, kupailua ja muuta. Mutta live-esiintymisiä ei ollut. Tuntuuko sun mielestä vaikutukset vielä? Että onko niinku... No... Ei ne varmaan enää. Tai siis nyt on varmaan enemmänkin niin päin vaikutukset, että alkaa olla ylitarjontaa, kun kaikki haluaa keikalla ja kaikki haluaa järjestää ja sinne on hirveä tunku. Kuka pääsee, niin täytyy olla kyllä kiitollinen. En valita, jos meitä on pyydetty keikkailemaan jonnekin. Mielellään menee, jos joku pyytää, että koska pyrkijöitä on todellakin paljon ja erilaisia tapahtumia järjestää. Varmaan tulee olemaan päällekkäisyyksiä kesän ja ensi syksyn aikana niin älyttömästi. Tulee olemaan vaikeuksia varmaan useammalla järjestäjälläkin sitten. Ja bändeillä myöskin. Varmaan joutuu pariakin keikkaa tekemään päivänä ihan pienemmätkin tekijät, jos haluaa mennä kaikkiin, mihin pääsee tai pyydetään. Mutta mä oon kyllä valmis enemmän minne vaipa siinä. Miltä toi sun loppuvuosi näyttää, että onko sitten keikkaa täynnä? No joo, joulukuun loppuun asti on enemmän ja vähemmän keikkoja. Varmaan tulee lisää koko ajan ja sitten on parilla muullakin bändillä vielä siinä seassa, että toivottavasti saa soittaa. Mä tykkään livenä soittaa, että sitä tässä on odotellut. Pitiin taas uusia biisejä tekemään TK:lle ja kaikille muillekin bändeille, missä on mukana. Seuraava TK, me vielä ruvetaan tekemään tästä heti kun päästään vaan yhdessä reenikämpälle. Livesetti kuntoon ja sitten biisejä samalla tekemään uusia. Pystyykö vielä sanomaan yhtään, että millaisella ajatuksella niin uusia biisejä aletaan tekemään TK:lle? Veikkaan, että samanlaisena. Kunhan mennään soittelemaan jotakin ja sitten kasataan niistä. Saa nähdä, että pääsit tekemään porukalla. Niin on, se on, voisi olla eri, että pääsit tekemään porukalla. Tosiaan, että tähänkin mennessä on, että minä teen biisejä ja Jari tekee biisejä. Ja nyt sitten Samppakin teki pari biisejä, rumpali uusi tyyppi. Niin jos päästäisiin enemmänkin jamipohjalta tekemään vaikka reenikämpällä, niin se voisi olla ihan mukava kanssa, että ei tarvitse. Saa kaikki niin osallistua yhdessä. Hei, muisteltaisiko vähän myös menneitä, eli noita aikaisempia levyjä, että ihan vaan, että mitä niin kuin päällimmäisiä ajatuksia tulee mieleen. Esimerkiksi aloitetaan vaikka vuoden 1995 Sign of the Crossista. Joo, sehän on ensimmäinen täyspitkä, missä mä oon mukana. Mä liityin joskus 90 vuonna. Joo, 90 varmaan keväällä taas olla, kun liityin TK:hon. Siinähän taitaa siinä levyllä olla about 50-50 minun ja Maiken biisejä. Joo, se sielläkin oikeastaan nähtävissä vähän, että kyllä tämä niin kuin siis metallipuoli tulee esille sielläkin, että saatetta mun tekemät biisit on ehkä enemmän hardcorea ja vaikea tekemät biisit enemmän metallivivahteisiin ja sitten pikkuhiljaa ne sekoittuu levyjä, kun tuli muita levyjä, niin sekoittuu sitten enemmän sekaisin. Mutta se oli sitä aikaa se. Joo, sitten meni sitten 2 vuotta, niin tuli Doomed Alien Race. Joo, siinähän biisit piteeni ja taas enemmän metallia ja heviä mukaan ja sen semmoista. Joo, sitten voidaankin hypätä tuonne vuoteen 2009 ja Ihmisen poika, pedon poika.
Joo, se oli taas pitkästä aikaa. Kauko se muuten meni tuolle edelleen? Taito olla siis Nudi ihan vissiin, sitä ennen kuin joo, 2000 mitoiset. Siinähän oli myös miehistövaihoksia just ollut alla useampia. Oltiin läjän kanssa enää kahdestaan. Ja oli just vielä vastavirille puukattu keikka, missä pitäisi ottaa 40 TK-biisiä, niin kuin kaikki 800-luvun hittipiisit niin sanotusti. Että pitää sitä vissiin kahdestaan soittaa, että läjän tähän soittaa rumpuja, ja mä soitan sitä vaikka kitaraa vastoin ja huudellaan yhdessä. Ja mietit, että mistä me soittajia saataisiin. Sitten mä ajattelin, että lähtisikö ihan rankan vete, siis alkuperäinen TK. No sehän on, samahan tuo on lähteä sille yhdelle tai kahdelle keikalle, kun se nyt osaa ne biisit, kun se on ne melkein kaikki soittanutkin aikoina. Tietenkin Tilli on soittanut toisen puolikkaan, mutta vete ei niissä kolmella ekalla levyllä soittaa. Tai siihen EP:llä. Ja sitten niin sattui muuttamaan, nykyinen kitaristi oli muuttanut Ouluun silloin, joskus siinä vaiheessa, että hoksa, että ei, sehän on varmaan vapaana myöskin. Niinhän se lähti. Opetteli kaikki piistä, teki tablatuureja, niin sitten tiesi mitä, opetti meillekin sitten, miten ne menee. Ja sitten soitettiin niitä biisejä yllättävän monta keikkaa, piti olla pari keikkaa, mutta siinä meni muutama vuosi vissiin mitä hinkatessa, ja sitten uusi levy tuli yllättäen. Ihmisen poikasi. Kun oli taas kokoonpano, millä reenaa, paitsi että emme silloin kyllä reenattu paljon, että kunhan käytiin tekemässä jotain, ja sitten vaan äänitettiin sillä selle.